vitu siistiä. Ihan vitusti. Ne meni helposti ihan kaikki. Mä kattelin. Vittu uskomatonta. Ai vartin. No mut sitä se kannattaa. Joo, kattoo vähän, että ihan käsittämätön pito.
on kyllä viinan puutetta. Sitä se on. Illalla saadaan. Just niin kuin olisi lyöty jotain pulikalla selkään.
vähän hitaammin, että mä pysyn perässä, niin katsotaan sun ajoasentoa tällä. Me mennään sitä triplaa vähän kokeilee. Tai en minä, mutta Maksi.
Näkyykö? Joo. Se on totta. Joo. Oi oi. Ihan pikkusen lisää niin. Ota pikkusen kovempi. Ota kovempi vauhti vähän. Joo. Voi sanoa, että vain yksi voi kokeilla aina sitä. Joo, oli. Nyt kun se tulee kovempaa, se menee tosi nätisti. Ja sit kun sä hyppäät, siinä ei ole mitään. Ei se vaadi varmaan oikeesti hirveen kovaa vauhtia, kun se osuu vaan se veto päälle, niin. Nyt menee! Se ei vilkuile minnekään muualle ja... Vielä vähän! Kyllä kovaa saa tulla. Hei! Koita siitä pantsilla! Ei kun siis ponnaat vähän! Jos sais vähän jaloilla, niin sit se tulis tonne ylös asti. Joo! Hyvin meni kumpikin! Se on niin hullu! Aivan niinku... Hei, mä menen tosta kattoo, otan vielä pari kohta, niin tuolta puolelta. Toi oli huonoin toi vika. Oli, mutta oli pakko pystyä lähteä ajaa. Joo. Joo. Joo, todella hyvä. Tää on oikeesti kamalan pitkä tää hyppy.
vähän väsytän itteni kiertämällä. Mä vähän väsytän itteni kiertämällä, kun ollas me täällä kuinka kauan vielä? Puoli tuntia ajoaikaa siihen meidän lisenssiin, niin. Ajetaanko me nyt vai mitä me tehdään? Tommi! Monesti ajetaan! Neljältäkö lähetään? Mä herättää se maarinkin! Joo, käy vaan, niin mä ajan muutama kierroksen, niin sit se vois ajaa loppuajan.